Ei tarvi unelmoida. Mitäs se liittyy tähän, ketä mä vihaan? Jeesus, miten pahan hajus paskan päräytyksen taas. Petrin. Typerä kysymys. Mahdollisesti oli. Oikeesti! Sä et voi... Se, siis on mies sekä naisklasseja. Tänny juokset nyt.
voi pääsee ykköseen. Fuck the castle! Tästä hetkestä lähtien lopetan videopelien pelaamisen. Hyvä. Aiotko mennä töihin? Miten vitussa? Nyt jää enemmän aikaa siivota kämppää. Jukka, onko se kaikki hyvin? Niin näköjään toi Overlock on siellä. Mä juoksen tuolta, moi! Your star is bright, soldier. It's an honor to promote you again.
You have the options of a few rewards, soldier. Music gear you can't do without. You can make it a permanent part of your kit. Or maybe you want to try something new, break old habits. Hell, you can even tear off your stars and get back in the trenches as a private, if you're inclined to do things the old-fashioned way. Halt! Kein Zutritt! Zeigen Sie mir Ihre Papiere. Natürlich. Bitte sehr. Das Treppenhaus ist gesperrt und Sie haben keine Freigabe. Wie lautet Ihr Nachname? Empfang liegt ein Zugkapitän aus. Ich heiße Schneider. Na gut. Gehen Sie zurück in diese Richtung. Verrotte in der Hölle! He's down! You did good, Daniel. Moving out. On me. Mitä? Millä chanssillä se pudottaa sen sun päälle? Mä en tiedä miten sä pääset samaan headquartersiin mun kanssa. Tää mennä vissiin niinku gruppi. Toivottavasti ei, koska mä lähden nyt kiipeen bunkerin katolle ja jos mä pääsen sinne, niin mä lähden sen niin vaikea. Nyt mä en tiedä. Mulla on eka yritys menossa. I won't rest until every man knows my name. Mitä vittua? Mä literally pääsin ekalle yritykselle. Tän kanssa tuhlattiin aikaa aika vitusti, että mä oon jo täällä.